Vaikka IT-buumi meni jo, ei vanha kunnon nörttimeininki ole kadonnut minnekään. Suomessa järjestetään yhä koodausleirejä ja parhaillaan yksi onkin meneillään Espoossa. Hewlett Packardin koodarien kevätleiri on tuonut 130 ohjelmoijaa Espoon Olariin. Meneillään on kunnon nörttileiri, sillä osallistujille tarjotaan muun muassa makuupussit ja kannettavat tietokoneet. Tämä on enemmän tällainen, voisiko sanoa, työleiri, eli nämä mobiilipalveluja kehittää täällä 60 tuntia yhtä mittaa, eli 3 päivää, 2 yötä. Viime syksynä vastaava leiri poiki 47 uutta sovellusta. Nyt toivotaan etenkin uusia multimediapalveluita. Inspiraation lisäämiseksi koodarien käytössä ovat esimerkiksi uusimmat kännykkämallit. Tämän 60 tunnin aikana niin syntyy uusia mobiilipalveluita, että kaikkea tällaisia peleistä tällaisiin multimediaviestintäpalveluihin. We are developing a map application, real-time map service. Leirillä syntyvä nörttihenki tuntuu viehättävän niin nuoria kuin vähän varttuneempiakin ohjelmoijia. It has been one good learning experience and networking experience so far. Sanoisin, että jollain tavalla saa enemmän aikaiseksi tämmöisessä ympäristössä. Suomessa yllättävänkin suosittua leirikonseptia yritetään nyt viedä muuallekin. Seuraavaksi järjestetään Jenkeissä ja vallataan toi HP-pääpaikka siellä ja laitetaan 100 kehittäjää tekee 3 päivää 2 yötä juttuja siellä.